ja 4.60. Vasen 2. 10 jarru, vasen 4 reuna. Kirraa vähän. 70 jarru, vasen 4 reuna. Kirraa vähän. 310. Oikee 1. Kierrä kivi varjon lopussa, jatkuu vasen 3 miinus kivi. Jatkuu oikee 2, tosi pitkä kivi. 80 oikee 5 hämää, älä betoni. Siis oikee 5 hämää, älä betoni. 31. Oikee 2, jatkuu vasen 3 yli nypyn pitkä. 30 vasen 2 miinus, älä postilaatikko. 10 oikee 2 miinus. 120 vasen 4 miinus, älä betoni. Siis vasen 4 miinus, älä betoni, jatkuu oikee 3 yli pikku nypyn. 50 oikee 6 kivi. Siis oikee 6 kivi. Heti oikee 5, älä betoni. 20 vasen 3 miinus yli nypyn soraa, jatkuu oikee 3 reuna. Heti pikku nyppy. Vasen 2. 100 vasen 4, älä betoni. Aukee. Tosi pitkä 10, paha jarru. Nyt pikkunyppy oikee 6 hämää. Älä betonit alussa. Älä betoni alussa. 20 oikee 4, käännä. Älä betoni. Jatkuu vasen 3, ruppu. 80 oikee 4, miinus kivi. Siis oikee 4, miinus kivi. Heti nyppy vasen 2. Tosi pitkä, heti nyppy oikee 1. 30 paro vasen 2, yli nyppy. Jatkuu oikee 5, älä betoni. Pitkä kirraa 6, älä betoni. Jatkuu vasen 3, älä betonit, aukee yli nypy 10, jarru vasen 5, älä betonit, kirraa. 110, nyppy keskeltä, jatkuu vasen 3, pitkä, heti oikee 2, miinus. 10 vasen 2, 80 vasen 4 yli nypyn, aukee vähän, älä lopussa pitkä. 110, varo, oikee 4 yli nypyn, kirraa 5 äkkiä yli nypyn. Kenellä kirraa viisäkkiä yli nypyn, pidä. Jatkuu vasen nyppy roiku. 20 vasen 5, pidä yli pikku nypyn reuna. Heti oikee 3, ruppu, pitkä yli nypyn, 10 huomio. Vasen 3, miinus yli nypyn, älä kivi, jatkuu oikee 4, kirraa. Älä betoni. 10 jarru vasen 6, yli nypyn hämää. 40, oikee 4, älä betonit. 20 vasen 4, älä betoni. Tolppa 20, nyppy vasen laita. 10 jarru oikee 5, kapea, älä betoni. Jatkuu. Oikee 2, nyppy 10 oikee 5, tolppa. Soraa. 60 vasen 7, älä betoni, kurat. 80, pikku nyppy, risteys vasen 9, älä oja. Heti oikee 2. Pitkä. Heti nyppy oikee laita 10 vasen 2 miinus yli nypyn hämää. 100 oikee 5 kirraa. Siis oikee 5 kirraa pitkä yli pikku nypyn. 10 oikee 4 aukee yli nypyn pikku suppu. 50 nyppy vasen 2 hämää. 100 oikee 2 yli nypyn. 10 maali vasen 3 kirraa vähän tosi pitkä. Siis vasen 3 kirraa vähän tosi pitkä. All stages, all live. Anywhere, anytime. WRC Plus, all live.